Elikkä tänään ollaankin veikkausruletin parissa. Mä avasin mun veikkaustilin pitkästä aikaa, mä katsoin, että mulla oli siellä nämä 89 euroa, niin eihän sitä nyt parempaa sijoituskohdetta, kun pistää se kaikki ruletti, kaikki punaiselle niin sanotusti. Miten sitä ajeta? En ole hetkeen rulettia pelannut. Joo, eli punaista vaan, paljonko me lyödä? Pitäis mun niinku, ajetaan sut ihan niinku kunnolla. Me ollaan miljonäärejä tärkeä, kun me 80 voitetaan. No niin, koko ajan vaan lähene. Me ollaan kyllä Tero ihan ongelmissa tärkeä, kun me nyt tää hävitään, niin kadullehan siinä joutuu asumaan sitten, mutta elämä on. Nousee. Noi. Siinä on mun about koko veikkaustili. Taitaa jäädä 10 senttiä sitten miehe. No. Ai. Olisiko sitten pelaa? Oi helvetti vittu. Tää on kyllä ehkä isoin budjetti näillä köntsä-kontsä-kornerissa ikinä tullaan näkemään, että mutta nyt on sen aika. Hyvästi. Ollaanko miljonääri? Voi vittu, Tero.